Se aina joku tuli sieltä isommasta talosta kysymättä, minkälainen se on ensi viikolla. Totta se vissiin sattui sitten äidillä se ennustus, kun tulivat toisen kerran kysymään. Ja sitten mä löysin luonnosta se sammakon ja minä että nyt se on tuossa. Ei se kuule, yhdessä tunnissa selviä kuule, että nythän minä tiedän kuule vuoden sehän tuossa. Se on taitotyötä. Selvittäkö joku muu sitten kansalaisuudessa, kuin minäkin liippaa. Ei se tossa selvittäjiä. Eli sitten se on lopetettava koko homma. Ei mitään ylös enää sitten. Kun ei kelepaa täällä mitään. Se jos tempasoo kuule aivosta, eli mistä tahansa kuule, siinä kaattuu, ei siinä vahvoa ihmistä ole. Vaikeata kahtoa hänen tuskiinsa siellä. Kyllä se oli niin huonossa kunnossa, tuskin tunsi enää minua. Tosiaan soittivat, minä arvasin, mikä soitto se tulloo. Jos ei ole jatka jo, niin silloin ihmiset ei tiedä yhtään mitään.